Hyvää maanantai aamupäivää jokaiselle. Joo, se on sitä. Maanantai päivä ja kauppakassi aika. Aloitellaan. Maitto. Kolme litraa. Sitten mulla oli pakastimessa on nyt ruusleipää. Ostin toiseksi vaaleita leipää. Sitten savuporoa. Tuore juusto. Sitten palmikinkku leivän päälle. Partahöyriä. 5 kappaletta. Joo. Sitten lenkkimakkaraa. Servakaasaika. Tästä tullaan varmankin sitten. Makuutessa video. Popsin nakkeja. Stelbrisi kunnon sikalapio jauhliho. Kahvipaketti. Deodorantti aksea. Mulla oli joo. Sitten taas rahkapurkki. Sinappi ostin pitkässä aikaa, kun muistin. Sitten on maksamakkaroa. Ja leipä. Ei leipä, vaan juusto. Tällaiset tällä kertaa. Niin, palautta taas videoiden ihan. Moikkaa!